Kyllä niin kuin alkoholi on päihteestä mun mielestä yksi kovin ja kaikista helpoiten saatava. Alkoholi on pahjehuun. Ei kaikilla ole ongelma. Mä en tarkoita sitä, että mä oon viinan vihaaja. En tietenkään. Totta kai mäkin joisi joku lauantai vetäisi kännit, jos mä pystyisin siihen yhteen päivään, maks kahteen päivään. Kyllähän me nyt käytettäis sitä, jos me koettais, että se pysyisi meillä hanskassa. Mulla oli aina se ajatus, että miksi me joisin vaan yhden kalia. Jos me voin saada piriä ihan helvetisti, niin me otan piriä ihan helvetisti. Ja kalia ja kaikkea. Että vaikea semmonen ajatus semmoista kulttuun käytöstä. Niin. Alkoholikin niinku, se on varmasti ihan ok, jos sitä osaa käyttää oikealla tavalla.